Yritätkö sä osaa tanssia noin hyvin? Mä osaan kuule ihan mitä vaan. Yrittääks kolista pukaa pyppiä? No eiköhän se oo toisinpäin. Se on oikein. Mä en halua tänne mitään nököttäviä seinäluusuja. Pepin kohde on vähän väärä. Kosta on kuitenkin varattu. No mut on säkin varattu silloin, kun mä iskin silmät sun. Mut se oli ihan eri tilanne. Hei, ottaisit vähän iisimmin. Mitä? Mulla on just hauskaa. No onks oikeesti? Voidaanko sä vaan hukuttaa sun sampo mun heet luoli osin? Älä nyt jaksa nipottaa.